Terve! Minä olen Jarkko ja minä esittelen teille tätä huipputuotetta. Tuotteemme oikeasti toimii. Kysy vaikka asiakkaaltamme, joita on 2. Tässä he kertovat mielipiteitämme meidän tuotteesta. Huhhuh. Joo, kyllä on ollut ihan tosi hyvä tuote. Suosittelisin kyllä todellakin kaverille. Juu. Tässä on esimerkki, kuinka tehokas lääkkeemme on. Tuo ei näytä toimivan. Ota tästä. Oikotie on. Pilleri toimii myös punnerruksissa. Pillerin avulla voit jopa lentää. Pillerin vaikutus taisi loppua. Minun flenameni!